Joo. Tähän menee sillä lailla, tähän on yksi on kytki. Tulee tänne. Tänne tulossa. Täytyisi johtoa hommata lisää. Tosta vaan sitten koneisiin tulee lisää. 5 konetta tulee tähän riviin. Vähän joutuu piuhaa ostettu, mutta laittaa uusi hässäkkä uudestaan. Tuo upsi siirtyy varmaan takaisin tohon ja toi varmaan menee alle ja toi pienempi tohon päälle. Ja tuo on ihan helvetin hyvä. Ja kahvin keitti vielä. Ja täytyy kyllä laittaa tonne noita yksiä juttuja. Löytyy halvalla. Suhteita pitää olla aina. Koko saatana sarja. Tuulee. Oliko se tää boksi nyt? Joo, tänne tulee. Tulee nää. Nää. Siis saa musiikkiliikkeestä, kun näitä lähdet ostelee, niin et sä saa tämmösiä liittimiä keskimäärin 1,5 euroa mistä. Noin 1,5 euroa kaikki. Olisin nostanut 4 tämmöstä, kun ei löytynyt kuin 3 ja näitä saa sitten näitä. Jos ei halua RCA-johtoja ruveta tekemään, niin saa sen näin. Saa sen myös näinkin. Missä siinä on? Nää on kyllä kiven alla nää monot vittu. Näitä löytyy joka saatanan marketista. Näitä kyllä mulla on tuolla pilvin pimeä, kun näitä monohommia ei oo. Mulla on mono vahvari ja sitten tosta saa hienoa meininkiä. Noinkin pistetään sinne johtojen varastoon. Tänä vuonna vielä pari keikkaa. Tuohon ne noin. Siellähän niitä on. Oma lokerikko on ihan täysin tehty. Noille hommalle. Tässä on tää kuuluisa monohomma. Toimii sekä stereona että monona. No tossa on kans tommonen. Sen takia kun tää ei ollut mono, niin mä joudun sen tekemään näin. Niin sitten se toimii monona. Mut tämäkin nyt sitten vaihtuu monoksi tuolta sitten. Voi laittaa ihan ehjänkin piuha. Koska tämä uusi täällä pöytä. No tää on kohta 4 vuotta vanha jo, niin tämä on monovahvari. Tää DJ-pöytä, mikseripöytä. Kaikkihan sen jo tietää. Tuli vähän lisäystä sitten juu. Joo. Semmonen, että kirpputorilta tosissaan löytää, kun pitää silmä tarkkana ja... Joo. Ja löytyy myös vähän varausia tulee jossain vaiheessa niistäkin videoon. Mä oon näköjään kirjoinkin tuohon 8 ohmia. Maksanut 1 euro. Toimii. No, miksei tämmöistäkin voi 10 maksaa, kun on ylimääräistä. Ja ei siinä sitten mitään. Tuommoinen kortti olisi tuossa kiinni. Tuossa koneessa. Ja tuolla olisi
varrella tämmönen kortti. Tää on tos AGP ja toi PCIe. Joo. Ei mitään, niin liittymät oli hyviä. Halvana peli kympillä. Noin. Ei siinä sitten mitään. Tääkin pitäisi korjata. Ai ai, johto poikki tuolta. Maat irti. Ei oo mitään verenestoa, vähän on surkea systeemi. Joo, se nyt sitten on. Ei mitään niin. Tämmöstä tänään. Joten pitäkää silmät auki. Kirppuutolilta löytyy kaikenlaista. Oma riski noita ostalla aina. Ja tämmösiä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.